Jahas Ville, käs sulla on meinikit? Sitten mentäs. Jaa, minne? Ylös olisi tarkoitus mennä. Jaa, nyt vai tonne 4 kilsaa? Mielellään. Joo, no hitsi. Mä tuun mukaan sit. Tarviks kavalieri? Toivon mukaan. Joo. Okei, mennään koneella ylös ja avataan ovi ja katsotaan uskalletaanko me hypätä ulos sieltä. Eiköhän me. Ton näköinen lentää, niin pakko hypätä. Joo, alright, lähetään siitä. Ylemmäs. Miltä näytti? On se aika hurja, mutta... Kyllä, mutta erittäin miellyttävää. Jees, muutama minuutti sitten vielä niin päästään 4 kilsaa ja päästään mekin vähän tuulettumaan tonne ulos. Suu on ihan kuiva. Aika hieno. Loistavaa! Taisit nauttia! Kyllä. Ei muuta kuin hyvää joulua! Kyllä. Joo, ei se bensihyppy ollut mitään tähän verrattuna. No niin, tämäkin. I don't care.
Jahas Ville, Yes. turkulainen maaperä taas takapuolella, niin Kyllä, mikä on fiilis? aika hieno. ei tota voi niinku kuvailla. Tosi hieno. On päästävä uudestaan. Ei Loistavaa, voi tuon mitään. mä halusin kuullakin. Oh. Tähän kaupan päälle. No niin. Ensimmäinen oikea laskuvarjohyppy on nyt suoritettu. Ja ilmeisesti voi kaikki päätellä, että oliko kivaa. Oli kyllä. Onnittelut vielä kerran. Kiitos. Ei muuta kuin tervetuloa uudelleen. Hieno juttu. Ja muutkin sieltä, niin turha jäädä kotiin. Kyllä. Tai Tänne vaan.